Joo, sehän on lauantai aamu ja nyt ajattelin, että mä käyn tuossa kaupassa ostamassa niin semmosia pikkusia kolmeharakoukkuja ja sitten tahnoja, lohitahnoja. Minä käyn huvikseen tuossa virrassa koettamassa, että sitä ei tiedä, että siinä saattaa niitä lohia liikkua, kun siihen on kuitenkin niin laitettu, niin tuohon virtaahan ne tulloo silloin. Virttahan ne silloin tullon. Käyn vähän testaamassa. Tuossa on nyt tuommoista tahnoa. Tämmöistä tahnoa. Tämä on hyvä tämmönen oksennuksen väri, niin tähän se ottaa kyllä, jos ottaa. Tällä minä olen aina lohia suon. Sitten ostin tuommoisia lekaareita. Sitten ostetaan tuommoisia kolmeharakoukkuja. Sitten pitää ottaa naaloja. Naalo ja painos ostaa. No niin, nyt ollaan pottukoiran kukkatorilla ja tämä on harvinainen laji, tämä on Cyprus caprus ja tämä minä olen kasvattanut. Tämä on Espanjan kasveista ja pari vuotta mennyt kuin itää ja kasvaa ja täällä meillä sitten on harvinainen laji, että tämä. Tämä on tämä lajike, niin se on Cyprus caprus. Portugalilainen tattikasvi. Noin, jätetään kukaat sinne ja lähdetään helvettiin tieltä. Että helvettiin tätä nyt. Perkele. Tänään on lepopäivä urheilusta ja lähdetään rentoutumaan ihanalle kalareisulle. Siellä hermo lepää, kuule perkele, ja ollaan ja kalastella. No, nyt leivottaan tuosta pallo, kuule. Lohelle leivottaan pallo tuosta, kuule, ja mieltä se lohii pallon. Pallon, kuule, sitten tää vähän pois, vähän pieni. Jätetään tuonne vähän hajuja vetten, se lohi siellä haistaa, että täällä on ruokaa. Se on tuon näköinen systeemi, en tiedä näkyykö se, mutta siinä on tapsi. Tuolla yllällä on paino. Ja tuo paino painuu pohja ja tuo pallon nousu on sieltä sitten pohjasta pikkusen ylöspäin. Se jää sinne niinku kellumaan. Ja sieltä se kala sen nappaa. No, annetta olla siinä. Noi. Siinä odotellaan nyt, milloin lohi tullut. Tuolla se on se salainen ottipaikka, tuossa tiellä. Tuolla käteni osoittamassa suunnassa, tuossa sillan huppessa, tuolla ihan seinän vierusta. Oho. Eiköhän me lähetä helvettiin tieltä. Ei siltä nyt tullut kaloja. Siinä on niin pitkä aika, kun tuohon kirjolohia laitettu, että kyllä siinä niitä saattaa silti monesti on.
on tästä suotu kirjolohia, vaikka siihen ei ole laitettu, että kyllä niitä jääp on joskus pyörinyt. Ensi lauantainahan se on se helvetin Jyväskylän miitti. Miitti ja tää kattossa on kuin aaton. Diesel-aaton lainna ukolta. Minä tuossa mietin just, että en minä junalla sinne kyllä lähe. Se on just se vittu mulle se junainen aikataulut ja vittu sen tietää VR siellä autella ja ajella vaikka millä vitun rekinalla ja kottikärreillä sinne sitten vittu, niin kyllä se on aatolla paras mennä, niin kyllä se ensi viikolla sitten levii, että tulloko sinne vai eikö sinne tule. Mutta jos tulee, niin aatolla minä tulen. Tuossa kun jotkut aina kommentoivat, että elää editoi ja elää tiedä sitä ja tätä, niin ei sitä tulisi mitään, jos niinku omia videoita rupeaa toisten mielen mukaan tekemään, että se on minun kanava ja minä tiedän niin kuin minä haluan. Vaikka kaivan persettä videolla, niin se ei kuulu kellekään. Vaikka persen reikkiä kaivan yhden videon ajan vittuja zoomosta, niin...